kai tänne mennä. Randomia. Random box. Random box. Olisiko sitä yläkerras? Ei, täällä on vaan double tappi. Oh shit. Tulee poppoota vähän. Jep, samaa. Samaa olen minä mieltä. Sää luoteja. Tää bussikin voi lähteä milloin tahansa, että... No, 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 no. Keep off, keep off. Back up. Back off. Se ollaan me nyt taas menossa. Jatketaanko matkaa? Mennäänkö, mennäänkö, mennäänkö? Kyllä vain. Jätetään zombit. Zombit taaksemme vain. Pidetään tuulata tästä goldista nää padit varmaan. Jääpä jo. Niin me ollaan ajamassa Pentti. Pentti, mä en tykkää tästä. Mihin me ajetaan? Mihin me ajetaan? Jaa jaa, me tullaan uudelle alueelle. Oh shit. Ei nyt. Nyt on huono aika lopettaa mäkin. Okei, okay, keep out, keep out, keep out. Go out, go out. Alright. Uh-oh, getting low on ammo. Siitä. AK. Hienomman kuulonen ja näköinenkin toi lataustyyli ja Otto-tyyli, mitä se otti tosta seinästä. Okei, okay, bussi lähtee taas, bussi lähtee taas. Huh! Noni. Go, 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 go. No ticky, no ready, curveball. No niin, hyvä. Hyvin, Pentti. Mä aloin vähän panikoida. Wow, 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 wow. No on hyvä, hyvä Pentti, aja vaan, aja vaan. Mä repuildaan meidän ikkunat. Sieltä taas taas tuli zombeja perässä, jos oikein kuulen. Eiku siellähän on äijä. Joo joo. Tästä vaan kun repairaan ääni. Hyvä tulee. Mihin me ollaan menossa, Pentti? Sä et varmaan tiedä määränpäätä, kun sä et oikein osaa puhua mulle. Mutta ei se mitään, voidaan me silti olla hyviä kavereita. Niin me jäätiin. Alright, next place. Katsotaan tänne sitten. Aa, siis me ollaan taas aloituspaikassa. Mikä paikka tää on? Mä en halua olla täällä enää ehkä. Okei, okay, liikutaanko? Liikutaan! Niin, niin, älä nyt juttele vaan, aja vaan täältä pois. Aja! Aja! Aja nyt pois jo täältä. Hyvä. Okei, nyt repuiltetaan taas hei sitten. Aja vaan, aja vaan, aja vaan. Hyvä homma. Ajetaan pois täältä.
zombies ever called me a skank. Ei. Jäätis me tänne siis. Mihin me ollaan menossa? Viet mut vaan kauas pois näiltä zombeilta täältä. Mä en oikeesti halua olla näittenkaan. Mun boksin luokka vois olla hyvä, hei kuule. Sä et tuu sisälle. Mä tulee vähän enemmän porukkaa sitten taas. Onks se kattoluukku auki? Wrong part. Älä sano, tää on meidän päätepysäkki, älä sano. Run! Lentää apina sitten, pojat. Aja, aja, aja. Ai nytkö sä vasta ajat? Pakko heittää Teddy Bear. Mä tarviin kyllä aseen. Hei, wow! Ei, mun revive meni. No. Nyt oli aika paha, toi oli paha. Pum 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 pum. Hei, nyt mennään kehityspaikkaan, viedään kehityspaikkaa tää auto. Hyvä, nyt mennään tätä reittiä justiinsa. Korjataas näitä nytte. Crap apart. No bullets, no backup, no problem. Aja sit nopeesti pois. Mulla ei ammuksia.